Moro, mulla on Fortti-pojat. Nyt me pelataan tämmöstä 1v1. Koska tämä on... Ja sitten me mennään normi Battle Royale. Nee. Tätä tulee ehkä aika pitkä video. Ja mä en ole varma, koska mä en jaksa editoida. Mä en oo varma, että onks mä kovin laiska. Niin, nyt me ollaan täällä. Nopissa. Mitkä asset? Sopette, Okay. sovitaan. Älkää sitä ihmetelkö, jos mulla lagisee, koska tuli se uusi season ja mä oon pelannut ainoastaan Playkolla tätä seasonia, niin jos lagisee. Ja sitä mun vika. Hei, älä! Klipillä. No en oikeesti. Muuten Miko, siinä asti kun me mentiin matchmakaamaan, kun me otetaan nää 1v1 ekaksi, niin nyt tästä lähtee sille kasvuun. 1v1 numero 1. Kumpikaan meistä ei oo oikein hyvä. En tiedä Mirosta, mutta Mä en oo hyvä koneella, joten mä tuon niin tuolla myös. ja mä pelaan Xboxilla, niin mulla on aim assisti. Miksi sitä ei puilta tohon? Tää fullboxisit mut just. Ei, sä vielä tapoit. Saako ottaa hiiliä muuta? Okei, otetaan... No, mini. Siihen, niin... 1v1 numero 2. Siis, Miko, mikä sun on? 30 jotakin. Mulla on, mä vedän 6, kun mennään. Mulla on 22. Mulla on aika lailla 30. Parhaillaan mulla on 28. Mä kohta luon uudelleen se, älä koko ajan vaan rakenna. Miksi kun en mä rakenna melkein yhtä? Eikö mä tipuin? No mä tuun äkkiä takas. Mä tippuin. No niin. Mä en pelannut pitkään aikaa. Muista tätä! Näin liikkaa tätä kohtaa. Mä eka otan sun stamina menee. Ei mulla kusahti. Jos näet, niin mulla kusahti ihan kokonaan. Kusahtaa koko ajan. Ja tiputtaa. Tätä on first personalla. Ai onks sulla first person? Joo. Tänne muuten sitten tulee myös muitakin pelimuotoja. Siis tänne tulee muitakin pelaajia IRL-videoita. Mutta Face Revealia ei tehdä ennen 10 tilaajaa. Mennään me tänään vielä normiin. Ei saa tiputtaa mut. Okei. Vähän tänne tässä, että mä menisin Nokiaa. Ei mä missasin. Mulla on niin pyöreä pingi. Sulla on niin iso pingi, että sä häviät. Okei, otetaan first. Ei mulla edes oikeesti ollut sitä.
Sä vit... No en mä ehkä laita tätä. Niin, toi on niin hyvä konteksti. Mä ammuin vahingossa first persona. Joo, oota nyt. Mä otan ehkä MK. Ei. Joo. Kato! Tää. Jee. Oota mä reloadan mun asset. Mä unohdin tätä yksinässä. Mulla ei latattu sitä. Otetaanpa tuo haitti tosta äsken. No et sä tuu saamaan sitä. Hetkinen mun pinni kusahti, mun pinni kusahti. Älä, mun pinni kusahti 120 Larrasta. Hei, älä ammu, anna mun laske mun pinni, stupid. Mennään. No mutta ei saa. Ok, oota. Ai sure. Ei saa.